Kumpi sun mielestä pitäisi kieltää lailla, alkoholi vai roskaruoka, jos olisi pakko valita? Joo. Roskaruoka olisi jotain McDonald'sia ja pizza, kebab. Onko kebab? Niin kai se on niinku tämmösiä epäterveellistä pikaruokaa. Musta tuntuu, että alkoholi tuo niin paljon hyvää mieltä suomalaisille. Mitä ihmiset sitten tekis perjantaisin ja lauantaisin? Se olisi roskaruokaa vaan kotona. Mutta tavallaan se olisi terveydelle kanssa aika hyvä, jos se ei olisi alkoholia. Onko se oletus, että sitten ihmiset ei myöskään niin kuin alkaisi tekemään itse sitten simaa tai jotain tislaamaa, että se oikeasti sitä alkoholia ei olisi? Niin, alkoholia ei olisi. Sitä ei vaan olisi. Niin. Kyllä mä sitten pikaruoan kieltäisin. Okei. Niin, mä en asiantuntija, mutta mä veikkaisin, että pikaruoka aiheuttaa enemmän terveysongelmia kuin hyvin. Niin. Tuo onkin muuten kiinnostava kysymys. Varmaan tostakin on jo jotain tilastoja olemassa. Mulla itselläni käy niin, että silloin jos mä juon, niin sen seurauksena mä syön pikaruokaa. Sinä iltana, kun mä juon, ja seuraavana päivänä. No sit toisaalta alkoholi, jos on vaikka alkoholistin vanhemmat, niin mun käsitys on, että elämä voi olla aikamoista helvettiä lapselle, ja sit jää monille niinku ikuiset jäljet. Ehkä mä itse sanoisin, että alkoholi, mut sit voi olla, että lisääntyis muiden päihteiden käyttö. Joka on sitten toinen keskustelu. Niin, että mä en ole hirveästi miettinyt asiaa. Sitähän on kokeiltu, niin kuin Suomessakin oli kieltolaki 30-luvulla mun mielestä, vai 20-luvulla. Joskus silloin 100 vuotta sitten. Ja se ei toiminut hirveän hyvin silloin. Niin, se aiheutti salakuljetusta ja niin kuin rikolliset sit hoiti sitä. Alkoholin tuotantoa. Eikö Jenkeissä ollut vähän samaa, niin kuin, myös, oliko se samoihin aikoihin kanssa se niin, kieltolaki ja sitten siitä seurasi myös ihan samoja ongelmia? Mä siis vastasin ihan puhtaasti niin kuin itsekkäästä syystä, että musta tuntuu, että välillä on vaan kiva juoda pikkasen. Ja sä et koe, että alkoholi on sulle ongelma? En koe, että on ongelma, mutta koen, että se on haitallista. Jossain määrin terveydelle, mutta välillä pitää tehdä asioita, jotka ei ole hyviä terveydelle. Ehkä. Niin, varmaan melkein kaikki tekee haitallisia juttuja. Sillä tavalla voi lohduttaa. Kumman sä valitsisit? Silloin kun sä naurat, niin sulle tulisi aina pissat housuun, vai että sun nenästä lentäisi räkäklenttejä? Nauraessa. Musta tuntuu, että mun just kävi vähän tolleen, kun mä... Ai, niin kuin yleisesti, niin kuin yhdessä hetkessä vai, että se olisi semmoinen asia, mikä mulle tapahtuisi jatkuvasti? Jatkuvasti tapahtuu. Niin. Nenään ei voi laittaa vaippoja. Et siinä mielessä ehkä se voisi, siihen olisi olemassa ratkaisu. Mutta en mä tiedä, haluaisinko mä laittaa vaikka jonnekin treffeille vaippoja esimerkiksi. Niin, ehkä ne voi näkyä sillä ja se nainen sitten katselee, kun sä kävelet toiseen suuntaan, niin ehkä ne voi vähän näkyä sitä läpi. Ehkä semmosia ohuita pikkuhoususuojia. Niin. Jos se virtsan karkailu olisi sitten ihan pientä kuitenkin. Niin, onko se semmoista niin kuin semmoinen pieni tirahdus vai olisiko se niin kuin koko tankki tyhjäksi? mä en ole miettinyt tätäkään. Jos se olisi vaan tirahdus, niin sitten ehkä just tommoinen, että vaan sitten pikkuhoususuojat ja silleen, mutta ehkä mä muuten sitten vaan räkisin ihmisten päälle. Haluaisitko sä asua mieluummin kanaaliveneessä
tai tämmöisessä kanaali laivassa vai asuntoautossa loppuelämässä? Eli se kanaali vene tai niin se olisi semmoinen siis niin kuin asunto, mikä olisi myös vene. Joo, kelluu meressä. Että jos mä asuisin vaikka, et niin mä voisin periaatteessa asua missä tahansa, missä olisi vettä lähellä, vesiyhteys. Niin. Ainakin Helsingissä ja Turussa. Mä en tiedä, miten mä pääsisin Tampereelle. Mun mielestä Tampere olisi kans ihan kiva, mutta sinne voisi olla hankala päästä. Niin, mä en tiedä, pääseekö sinne vesiyhteyksiä pitkin, mutta... En tiedä. Asuntoautossa olisi se kiva, että sillä pääsisi aika joustavasti eri paikkoihin. Sille aika kätevästi. Olisiko ne saman kokoisia, niin ne niinku, siellä olisi yhtä paljon tilaa. Joo, saman verran neljöitä. Joo. Mun mielestä se asuntovene kuulostaa jotenkin romanttisemmalta. Hmm. Ja kyllä mun mielestä Helsinki on sen verran kiva paikka, että en mä kyllä täältä varmaan haluaisi muutenkaan muuttaa pois. Hmm. Ja eihän tässä ole kuin joitain puolta kilsaa, joitain satoja metrejä tuohon merelle. Ja voisin vaikka parkkeeraa sen siihen sompasaunan viereen ja voisin käydä sompasaunassa koko ajan. Niin.